Terve, terve. Meillä on tässä Suomen elokuvateollisuuden huippunimet tässä istumassa sohvalla kanssani. Ja, eli Iron Skyn taustavaikuttajat. Haluatteko kertoa pikkasen lyhyesti itsestään ja miten te olette tähän Iron Skyn päätynyt mukaan? Joo, moro vaan. Mä olen Puskala Jarmo ja mä taisin keksiä ton koko idean ja sit se vähän niin kuin lähti. Ja olin siinä kirjoitustiimissä tietenkin sitten mukana alusta loppuun ja sen lisäksi päivätöinä niin tein leffan nettimarkkinointia ja sosiaalista mediaa. Joo, eli mä oon Tuomas Kankola ja oon yksi tehostetiimin jäsen ja erittäin kovan koulun käynyt tämän leffan kanssa läpi. Joo, siis tästä varmaan puhutaankin kohta, mutta että leffa oli varmaan Suomen mittapuulla ehkä se efektein leffa, mitä on koskaan tehty. Että siinä mielessä aika uraa uurtava tällainen suoritus, voisi sanoa. Jarmo, mainitsit, että tämä on nyt 10. vuosi, kun Assemblyt on kohdannut. Eli 10 vuotta sitten olit ensimmäisen kerran haastattelussa. Ja kerro vähän, miten tämä niinku, osasitko kuvitella, että istuisit nyt tässä asemassa, missä nyt oot ja tällä suorituksella? No en mä tiedä. Ei tämä asema oikeastaan se erikoisemmalta tunnu, mutta täytyy sanoa, että olihan se silloin 10 vuotta sitten. Mä olin nörtti, joka kauheasti halusi tehdä leffa ja oli lähtenyt tähän mukaan. Ja no nyt me ollaan tehty 2. Ja kyllähän se mukavalta tuntuu, eikä se nyt oikein jotenkin osannut ajatella ylipäätänsä, että mitä siinä seuraavassa 10 vuodessa tapahtuu. Et se on aina ollut niin keskittynyt siihen, että milloin seuraava leffa tulee ulos ja kaikki on vaan niin kuin ollut ihan putkena siihen. Joo, mä oon huomannut, että monet tällaiset isot ideat, niin ne lähtee oikeastaan siitä ideasta liikkeelle ja sit ne vaan niin kuin rullaantuu, että asiat sitten kehittyy omalla painolla. Tuomas, miten sä pääsit tämmöisen niin kuin efektin teko maailmaan? Oliko sulla mitään niin kuin kytköksiä tähän niin kuin Assembly-puolelle? Ei varsinaisesti, että ihan vaan omaa henkilökohtaista kiinnostusta. Lähdin täysin harrastepohjalta sitä toteuttaa. Ja osaatko vähän kertoa, että minkälainen tämä harrastus oli, mikä sitten johti tähän? No ihan siihen, että lukioikäisenä alkoi tekemään 3D:tä. Joo. Ihan puhtaasti harrastuksena ja pikkuhiljaa sitten taidot kasvoi sille tasolle, että pystyi alkaa kaupallisesti tekemään ja aivan pääsee alalle töihin. Menitkö sä suoraan niin kuin leffa-alalle vai oliko siitä? Mainosalan kautta pääasiassa. Okei, okay, joo. Kuulostaa ihan järkevältä. Että Suomessa tehdään sen verran vähän tehoste elokuvia, että käytännössä sun päätyöllistys tapahtuu mainosalan kautta. Joo. Ja minkä tyyppisiä työkalut on niin kuin kehittynyt tässä? No joka vuosi tapahtuu ihan tajuttoman paljon kehitystä, että se joutuu jatkuvasti tekemään itse opiskelua, että pysyy hommassa kärryillä. Joo. Koska tässä on hyvin helppo jäädä jälkeen. Joo. Oliko se jotain blenderiä, millä aloitit vai? Ei, se oli itse asiassa Lightwave, jolla aloitin liikkeelle. Okei, suoraan Lightwave. Jarmo, sä mainitsit tuossa vähän jo, että miten tämä niinku idea, että sä oot niinku tavallaan idean isä ja ymmärrän, että tässä oli tällainen niinku unenomainen tila, joka johti tähän sitten. No, tämä on vähän sellainen, että mä en tiedä, pitäisikö mun tätä kertoa, mutta siis Timohan vähän kertoo tämän mielenkiintoisemmin tämän alkutarinan kuin minä. Eli Timo kertoo, että mä näin Kuunatsa ja unessa ja keksin siitä, että haluan tehdä elokuva. Ihan todellisuudessa mähän näin Kuunatseja kirjassa joskus, kun mä olin ala-asteella ja sitten ne jäi muhimaan sinne. Sitten niin kun sain päähäni, että niistä tulisi varmaan mielenkiintoinen leffa. Ja se unijuttu siinä on itse asiassa tapahtui vähän sen jälkeen, että me oltiin menossa Finconiin kertomaan ensimmäistä kertaa maailmalle, että mistä tämä meidän seuraava elokuva kertoo. Ja vähän niin kuin oltiin aivan hulluna huolesta, että mitä ihmiset ajattelee meistä, kun me lähdetään tekemään elokuvaa kuunatseista, että pitääkö ne meitä natseina ja pitääkö ne meitä ihan hulluina ja naurattavina pelleinä. Joten sitten sitä edeltäneenä yönä mä näin painajaista, jossa mä ajoin polkupyörää ja Hitler istui tarakalla ja valitti mulle koko aika. Ja nämä tapahtumat on pikkasen sit sekoittunut tässä okay virallisessa
historiallisessa versiossa. No mun nyt kuultiin se oikea todellisuus. Haluatko kertoa vielä, mikä tämä kirja oli, mistä nämä kunnat sitten alun perin oli? En muista sen nimeä, mutta se oli joku tämmöinen suomalainen UFO-kirja, jossa muistaakseni käytiin läpi, että mitä teorioita on UFO-ilmiön syistä ja että on tämä muukalaishypoteesi. Sitten jotkut uskoo, että ne oli natsien rakentamia aluksia, mutta se nyt on ihan täysin naurettavaa. Aivan. Teillä oli myöskin vähän ongelmia, kun teillä oli tällainen niin kuin natsiteema. Ja jännästi kuitenkin saitte saksalaisen yleisön ja näyttelijät puolelle. Ja oliko siinä nyt mitään hämminkiä sitten matkan varrella? Se sujuu kaikilta osin paitsi byrokratialta hirveän hyvin. Että Saksasta on tullut paljon sitä palautetta, että se oli tosi hienoa, että joku teki tällaisen elokuvan, joka oikeastaan... Että kun yksi niistä viesteistä on siellä, että saksalaiset ei ole pahoja. Se oli natsien pahuus oli se ongelma. Et se tavallinen saksalainen ei ollut siellä käkättämässä nahkahanskoihinsa. Ja siitä on tullut mukavaa palautetta. Sitten se byrokratia tietenkin, että kun kuvataan Saksassa natsielokuvaa, niin ne on siellä äärettömän tarkkoja kaikista natsimerkeistä ja hakaristeistä erityisesti. Ja johtaa siihen, että siellä pitää hommata erilliset luvat, että sinne ylipäätänsä saa viedä sitä puvustusta maahan, mikä tehtiin Suomessa. Ja piti palkata firma, joka on erikoistunut viemään niin kuin tällaista NS-kiellettyä kamaa Saksaan. Siis ei salakuljettajia sentään, mutta niin kuin tänne byrokratian pyöritykseen erikoistunut firma. Ja sitten tietenkin kuvattiin jotain kaupungilla, se oli aina piti vetää takit heti saman tien uniformojen päällä ja näin, että ihmiset ei järkyty. Ja se vähän tuntuu kummalliselta suomalaiselta. Että niin kuin jotenkin tuntuu, että sitä aihetta oikeastaan niin kuin fetisoidaan vähän siinä, kun pidetään niin asioita niin kiellettynä. Aivan. Ja olitko sä kans Tuomassa niin kuin mukana näillä matkoilla? Että en varsinaisesti, että mä olin tämmöistä. Täysin niin kuin kotimaan kamaralla. Joo. Kaiken työni tein. Aivan. Että tuotannon loppuvaiheessa. Mä kuulin, että teillä oli, siis te saitte tämän Tarantinon leffa, mikä tämä nyt oli? Inglourious Basterds. Inglourious Basterds. Että saitte sieltä vinkkejä, että miten tämä hoituu. Joo, että sitä kautta löydettiin tämä firma. Ne oli myöskin hoitanut Inglourious Bastardsin uniformut Saksaa aikanaan. Että. Joo. Teillä oli myöskin niinku skifikirjailija, palkittu skifikirjailija mukana, eli siis Johanna Sinisalo. Niin miten tämä prosessi sitten lähti liikkeelle? Se lähti hirveän hyvin. Samuli ja Johanna tapasivat jossain Tampereen kaupungin tällaisessa vastaanotolla. Siellä sitten joku lehden toimittaja oli nähnyt kummatkin istumassa ja todennut niille, että no tehän olette skifi-ihmisiä, että oletteko te ajatellut tehdä yhteistyötä. Ja sitten Johanna tuli käymään meidän toimistolla kerran ihan sillä mielellään, että no voisiko jotain yhteistyötä tehdä. Ja me järkättiin tällainen ilta, jossa ruvettiin pohdittiin, että mitä tehdään. Johanna oli vähän niin kuin tällaisena konsultoivana siellä. Ja mähän ei tietenkään uskallettu Johannallekaan sanoa suoraan, että no me ollaan ajatellut tehdä elokuvaa kuunatseista, vaan me vähän niin kuin testattiin sitä ideaa, että me oli kauheilla ja kaikenlaisia ehkä vähemmän hyviä ideoita siinä, että mitä muuta oltiin mietitty. Kerrottiin ne ensin ja Johanna oli kaikki ihan se, niin no. Ja sitten lopuksi sitten, no oli meillä sitten vielä tämmöinen idea näistä kuunatseista ja siitähän Johanna sitten innostui. No kukapa nyt ei innostuisi, niin, ei pääse kirjoittamaan. Ja siitä lähdettiin sitten ja se oli todella hauskaa. Johannan kanssa on todella mukava kirjoittaa. Että. Joo. Ja hän teki ihan siis käsikirjoituksen. Ja onko sinä nyt ensimmäinen niin kuin leffa käsikirjoitus? Johannahan on pitkän linjan käsikirjoittaja TV-puolella. Okei, okay, joo. Ja se oikeastaan se oli hirveän monimutkainen, että miten tämä käsikirjoitus syntyi. Että kun lähti ensin, niin meillä oli tämä käsikirjoitustiimi, jota Johanna veti pääkäsikirjoittajana, jossa oli minä, ohjaaja Timo, Samuli, Antti. Ja me sitä kehiteltiin tällä porukalla, se juoni siinä. Sitten Johanna kirjoittaa siitä, tekee siihen dramaturgian, kirjoittaa käsikirjoituksen, jonka jälkeen sitten vielä tuli Yhdysvalloista Mikael Kalesniko, joka teki siihen vielä niin kuin pari versiointia. Niin kuin alkaa ihan siltä pohjalta, että
pitää olla joku natiivi puhuja siinä käymässä meidän kielen lävittä varmuuden vuoksi, että me ei olla kirjoittu mitään ihan kauheita eurooppalaisia juttuja sinne amerikkalaisten suuhun. Ja siinä se käsikirjoitus muotoutui aika paljon ja muuttukin siinä ja sitten se muuttui välillä takaisin. Se on pitkä prosessi. Kyllä, kyllä. Tuomas, täällä on tällainen yleisö, joka on kuitenkin erittäin just, niin kuin kiinnostunut siitä tekoprosessista, niin kuin 3D-animaatiosta ja täällä varmaan tänäänkin nähdään muutama semmoinen. Joo. Haluatko kertoa pikkasen niin kuin vinkkejä, koska tää on kuitenkin aika huikea suoritus. Miten te teitte sen tällä budjetilla ja tällä porukalla? No siis sanotaan näin, että siinä matkalla tehtiin kyllä tosi paljon virheitä, joista sitten myös maksettiin hintaa ja opittiin. Mutta mitäs vinkkejä siihen nyt ylipäätänsä voisi antaa? Se, että suunnittele sen homman tosi tarkkaan etukäteen ja myös yrittä saada semmoisia tekijöitä mukaan, jotka on tehnyt semmoista hommaa ennenkin, vetämään sitä tiimiä. Että se kokemus, mitä joillakin ihmisillä, jotka on tehnyt sitä ennen, niin on täysin korvaamatonta, koska ne saattaa säästää sulta niin kuin kuukausia täysin turhaa työtä. Ihan vaan muutamalla sanalla kertoo, miten asiat kannattaa tehdä. Miten tämä suunnitteluprosessi siis tehdään? Että olisi, jos mä lähtisin tekemään 3D-juttuja, niin mulla olisi sellainen, että, joo, että Lightwave tai joku vastaava auki ja heti siihen vähän sörkkimään, että miten tällaista suunnitellaan sitten paperilla? No ei välttämättä paperillakaan tarvitse, mutta se, että esimerkiksi kuvia aletaan tekemään heti ensimmäisenä päivänä, vaikka sulla olisi pelkkiä laatikoita, joita sä animoit siihen lentämään. Että sulla on jonkinlainen pohja sille kuvalle olemassa, jonka sä pystyt laittaa sun edittiin saman tien mukaan, jotta sit ohjaaja pystyy jo vähän alkaa näkemään, että mitä siinä mahdollisesti, minkälainen tämä rytmitys on. Jolloin sitten kun sanotaan, että okei, tämä kuva on niin kuin tässä kamerakuvakulmaan kohdillaan ja näyttää muutenkin kivalta, että sitten tätä pystyy alkaa viemään eteenpäin. Eikä sitten tarvitse mennä siihen, että niin kuin tehdään joku kuva lähes täysin valmiiksi. Ja sitten todetaan, että tämä ei tässä asiayhteydessä toimi ollenkaan. Aivan. Haluatko kertoa muutamista virheistä, mitä teit? Joko semmoista, mitkä näkyy siinä tai muuta on siinä prosessissa? No, varmaan niitä näkyy moniakin kaikkea, koska yksinkertaisesti meiltä loppuu aika kesken lopussa. Koska taiteilijoina me oltaisiin toki haluttu hioa niitä kuvia niin paljon kuin mahdollista. Mutta useimmissa tapauksissa se oli sellainen, että kuva tehtiin, laitettiin rendaamaan farmille. Sitten kun se tuli sieltä ulos, todettiin, että no tuommoinen se nyt on, että pakko siirtyä seuraavaan eteenpäin. Joo. Mut mikä on sellainen ehkä niin kuin noloin hetki tai noloin tulos, mikä on niin kuin sieltä tullut? No sinne leffaan jäi muutamia semmoisia kuvia, joissa sitten kun istui itse katsomassa, niin ei pystynyt katsoa ruudulle ollenkaan, koska siellä tapahtuu jotain niin kauhean näköistä, mitä välttämättä tavallinen yleisö ei pysty huomaamaan. Onko sulla joku mielessä erityisesti, mitä? On. Se on se itse asiassa se kuun räjähdys, joka tapahtuu leffan lopussa. Joo. On pahoillani, jos nyt spoilasin hirveästi ihmisiä, mutta mä luulen, että aika monet. Aika moni on todennäköisesti jo nähnyt leffan, mutta se jäi täysin niin kesken monella tapaa, että itseä jäi harmittamaan. Mäkään ole yhtään mitään koskaan ollut. No niin kuin mä sanoin, me ollaan aika perfektionisteja taiteilijoina. Te saatatte kyllä vähän olla. No, mutta ihan niin kuin me muut ei oltais oltu. Joo, toi on mä luulen, että kaikilla hyvillä tekijöillä toi on semmoinen pieni vaiva, toi perfektionismi. Miten tästä eteenpäin, eli miten te pääsette niin kuin hyödyntämään sen tietotaidon, mikä tästä tavallaan syntynyt, että okei, nyt on tulossa Iron Sky 2, onko se niin kuin sama tiimi, joka on siellä takana tekemässä efektejä, ja pystyttekö se käyttämään muuhun sitä? Se tietenkin tuossa paljon vielä avoinna siinä, että toi Iron Sky 2 on tällä hetkellä kuitenkin esituotannossa. Että kyllähän se tietenkin on niin kuin se, että totta kai me hyödynnetään sitä osaamista, mitä on saatu. Se, että millainen tiimi meille loppujen lopuksi muotoutuu, niin se nähdään ehkä toivon mukaan tuossa parin vuoden päästä. Joo. Okay. Pystyttekö se niinku tässä välissä käyttämään sitten sitä osaamista? Kyllä, joo. Siis tällä hetkellä me tehdään, monet henkilöt, jotka olivat Iron Sky -tehosteet tekemässä mukana, niin tekee mainos- ja suomalaisen elokuviin tehosteita tälläkin hetkellä. Joo. Ei tullut vielä ulkomailta pyyntöjä?
No niistä ei saa puhua vielä. Okei, selvä. Ehkä koska mä en ole firma NDA:n kanssa, niin kyllä on tehty ulkomaillekin, mutta en mäkään voi se enempää sanoa. Okei. Kertokaa vähän tästä Director's Cutista. En ole siis itse nähnyt, mutta ilmeisesti pyöri täällä asemilla. Joo, eli Aaron Skaista tuli tämä Director's Cut, mikä no, joku varmaan on sanomassa, että taas te olette George Lucasina muuttelemassa, mutta siis totuus on, että kyllä meidän kaikkien mielestä aika loppui vähän kesken siinä, kun sitä leffaa kasattiin. Ja tietenkin sitten leffassa aina on vähän väkisin sitä, että siellä on joku rahoittaja sanomassa, että mitä pitää olla ja niin kuin mikä toimii teatterissa. Joten sitten tehtiin tämä Director's Cut-versio, ihan se oli vissiin pääasialliseksi levittyskanavaksi, oli alusta asti ajatuksena toi Netflix Nordic, missä se nyt onkin striimattavana, ollut jo hyvä aikaa. Ja tämä pidentää leffaa noin 20 minuutilla, tuo sinne muutaman sellaisen kohtauksen, tai ei ollut, tuo jonkin verran uusia tehosteita, mistä Tuomas voi kertoa kohta. Mutta se, mistä mä tykkään itse eniten siinä, on se, että mä en ole ehkä näiden, yleensä en ole kauhean suuri pidempien versioiden fani, koska yleensä leffa hyötyy siitä, että se leikataan lyhyemmäksi. Mutta täytyy sanoa, että Aaron Skain kohdalla se teatteriversio, niin siinä ehkä vedettiin vähän turhankin tiukaksi se leffan rytmitys. Et mä itse tykkään Director's Cutista enemmän tietenkin sen takia, että siellä on enemmän meidän omia vitsejä, kun niitä kohtauksia saatiin takas. Ja sitten siinä on se, että siinä on just sen verran lisää sitä aikaa, että se pääsee hengittämään paremmin se elokuva. Okay. Ja sitten siellä on ne siis tehosta. Eli onko kuuraehdys fiksattu nyt Director's Cutissa? Meillä oli kyllä alun perin aikomus, että nyt me mennään ja korjataan ne kaikki, jotka meitä jäi harmittamaan, mutta kyllä mä fakta oli vaan se, että meillä alun perin oli leffassa enimmillään 20 tyyppiä tekemässä efektejä. Ja Director's Cutiin meitä oli 5. Mikä siis tarkoitti sitä, että just saatiin taas uudet kuvat tehty ja se oli sitten siinä. Mm. Mutta jotain on kuitenkin fiksattu, muokattu, parannettu? Ei itse asiassa päästy koskemaan yhtään vanhoihin kuvia, tehtiin vaan uusia sinne. Okei, okay, joo. Joo. Puhutaan vähän tuosta crowdfunding ja crowdsourcing-aspektista. Käytettekö se muuten efekteissä niin ollenkaan crowdsourcingia, eli pystyttekö se tuomaan sitä yleisöä rendaamaan mitään? No, meillä oli jonkin verran sitä sellainen, että joitakin taustalla olevia avaruusaluksia, joita meidän suunnittelija piirsi, niin annettiin sitten yleisölle, että toteuttakaa niin kuin tämä 3D-mallina, niin me voimme laittaa sen leffaan mukaan. Ja niitä on muutamia kappaleita, joita sitten semmoisia osa ihan hyviäkin malleja, joita sitten laitettiin sinne taustalle lentelemään, koska meidän omalla tiimillä ei resurssit riittänyt siihen, että aivan olisi kerennyt. Ja ilmeisesti jossain puheessakin oli joitakin, niin kuin, että porukka sai äänittää itse ja lähettää ohjaajalle ja Timolle. Asia, että tämä on se oikea tapa tavallaan tuoda sitä yleisöä mukaan. Haluatko kertoa pikkasen niin kuin siitä crowdfunding-prosessista? No, crowdfunding on tällä hetkellä tämä yksi seuraava iso juttu, tai en tiedä, onko se jo, no se taitaa olla jo iso juttu. Mutta sanotaan, että meille se crowdfunding on enemmän sitä, että se mahdollistaa sen, että me voidaan tehdä juttuja enemmän kuin tehtiin Star Trekissä aikanaan, joka on siis tämä meidän harrastuksena tekemä trekkiparodia. Ja siinä oli se, että kun meillä ei ollut rahoittajia, niin ei ollut kukaan, kelle me oltiin vastuussa. Me saatiin tehdä leffaa ihan tasan niin kuin me haluttiin. Ja sitten kun ruvetaan leikkiin muiden ihmisten rahoilla, varsinkin Aaron Skain kohdalla, kun puhuttiin miljoonista, kun sitten alkoi sitä vastuuta tulla harteille aika lailla eri tavalla, että pitää myöskin miettiä niitä, että näiden ihmisten pitäisi saada rahansa takaisin. Ja sitten kun rahoittaja ei ole sama kuin katsoja, niin sieltä rahoittajapuolelta on erilaisia tavoitteita, sanotaanko kauniisti näin. Ja crowdfundingissa on se, että se mahdollistaisi toivon mukaan tulevaisuudessa sen, että leffoja voidaan tehdä suoremmin yleisölle. Et se on se yleisö, joka rahoittaa sen elokuvan tavallaan ostamalla ne lippunsa ja DVD:nsä ja Blu-rayinsä jo etukäteen. Et kun on riittävän kiinnostava ja uskottava projekti, niin sitten ihmiset uskaltaa pistää sen rahansa sinne etukäteen ja saa sitten ehkä toivon mukaan tinkimättömämmän elokuvan ja sellaisen, joka on tehty enemmän suoraan
yleisölle kuin miellyttämään vaikkapa teattereiden sisäänostajia, joilla on muun muassa se, että ne haluaa, että leffat on tietyn mittaisia, koska halutaan näihin blokkeihin. Ja jos sä et ole Avatar, niin sun se leffa ei saa olla liian pitkä, koska muuten se ei koskaan pääse teattereihin, kun teatteriomistaja haluaa mahdollisimman monta näytöstä tietenkin illalle. Ja jos sun leffa on liian pitkä, mutta se ei ole tarpeeksi iso blockbusteri, niin sit sitä ei kukaan halua ostaa ihan vaan sen takia, että se on niinku 10 minuuttia liian pitkä. Näetkö, että tällainen crowdfunding ja ehkä jossain määrin se crowdsourcing puoli, mutta erityisesti se crowdfunding, niin pystyy korvaamaan tällaisen perinteisen tuotantoyhtiön kokonaan, vai tuleeko se nyt jotenkin toimimaan yhdessä sitten? Mä uskon, ei se varsinaisesti tuotantoyhtiötä korvaa. Että tuotantoyhtiö tai rahoittaja niin, ehkä enemmänkin. Mutta rahoittajan oikeastaan se on pakko korvata se, joo, koska meillä on tällä hetkellä aika vahva usko siihen, että leffa-ala on kriisin edessä. Et Spielberg, Lucas, monet muutkin isot leffantekijät on puhunut just siitä, että tällä hetkellä leffat on aika lailla pahasti polarisoitunut, eli meillä on nämä mikrobudjetin leffat, niin kuin sanotaan joku Paranormal Activity, joka maksoi 200 000. Näillä uskalletaan vielä vähän kokeilla, että jos tästä tuli sitten. Mutta sitten se keskiluokka on leffoistakin aika lailla kadonnut, että ei uskalleta tehdä sitä 30 miljoonan dollarin skifileffaa, joka ei perustu valmiisiin franchiseen, koska DVD- ja Blu-ray-myynti ei ole entisensä, niin se ei välttämättä tuotakaan enää se leffa rahansa takaisin. Sitten on painottunut näihin 200 miljoonan blockbustereihin, jotka uskotaan, että nämä voidaan vaan runnoa siellä rahamäärällä lävitse ja tehdä näistä iso juttu sillä. Mutta kun se alkaa näyttää, että sekin rupeaa rakoilemaan, että Lone Ranger otti nyt turpiinsa ihan täysin. Viime vuonna samalta studiolta Disneyltä John Carter of Mars floppasi totaalisesti. Tämä todennäköisesti tulee aiheuttaen se, että mä oon hyvin ihmeissäni, jos Disney tulee seuraavan 10 vuoden sisään niin kuin mitään muuta isoa leffaa, joka ei ole jatko-osa tai Marvelin supersankari. Ihan lyhyesti vielä, kertokaa vähän Iron Sky 2, että missä siinä mennään? Iron Sky 2 ollaan tällä hetkellä siinä esituotantovaiheessa. Me justiin saatiin crowdfundattua tämä esituotanto, mikä oli uskoakseni ensimmäinen kerta, kun on kukaan lähtenyt tällä tavalla crowdfundaa leffaa, että ensin pyydetään rahaa sen esituotantoon. Ja nyt sitten kirjoitetaan käsikirjoitusta, suunnitellaan demoa, jolla lähdetään sitten rahoittamaan sitä eteenpäin. Toiveena olisi se, että saataisiin rahoittua mahdollisimman paljon siitä crowdfundingilla ja saataisiin mahdollisimman paljon itsenäisyyttä ja voitaisiin tehdä tämä niin kuin suoraan meidän yleisölle tämä leffa, mutta se tietenkin nähdään tulevaisuudessa, kuinka se hyvin se onnistuu sitten. Et todennäköisesti siinäkin tulee jonkin verran tätä hybridimuotoa. Okei, joo. Miten tämä se toimii kuitenkin tuotantoyhtiölle, että ne on ihan fine tämän tällaisen hybridinkin kanssa, tai siis rahoittajan kanssa? No, kyllä joo, ja entistä enemmän. Et sanotaan, että crowdfundingiin on tullut nyt myös ihan Hollywood-tahoja. Mm. Kickstarterissa on rahoitettu Jack Braffin uutta leffaa ja Veronica Mars-leffaa, joka josta mulla on hirveän ristiriitaiset fiilikset, koska mä olen yksi niistä nörteistä, jotka haluaa kauheasti nähdä Veronica Mars-leffan. Mutta on se musta vähän omituista, että niin kun kerätään crowdfundingilla Warner Brothersille muutama miljoona. Ihan lopuksi vielä, 10 vuoden päästä istutaan tässä, sohvat on varmaan samat, vähän kuluneemmat. Mitä on tapahtunut, Tuomas? On tehty isompia ja hienompia leffoja, jotka toivottavasti on lähtenyt myös maailmalla leviämään. Eli tämän tyyppiset niin oikein blockbuster-tyyppiset niin ihan efektileffatkin voi toimia Suomessa. Että no, eiköhän se Aaronskaan sen osoittanut, joo, että se on mahdollista tehdä. Nimenomaan. Niin, se kuulostaisi ihan hyvältä ja mä veikkaan, että 10 vuoden sisään on nähty tämä putki isoja blockbuster-floppeja, joiden seurauksena Hollywoodin meininki on muuttunut. Ja toivon mukaan me silloin suomalaiset ollaan saatu tungettua jalka sinne oven väliin ja osoitettu, että täällä me pystytään tekemään mielenkiintoista elokuvaa, me pystytään tekemään sen järkevämmällä kustannusrakenteella ja pystytään tekemään myöskin erilaista elokuvaa, että me ei kangistua niihin samoihin kaavoihin, mitä tällä hetkellä
kovasti kaikessa toistetaan. Eli Suomi on elokuvateollisuuden tulevaisuus ja pelastus? Joo, kyllä näinhän se pitää ajatella. Että... Okei. Okay. No, on that bombshell. Kiitos. Kiitos. Kiitos.